Tervetuloa Kokkolan jäähallille ottelun jälkeisen edellistilaisuuteen. Tänään pelattiin Hermes vastaan Kiekko Vantaa. Päättyi jännittävien vaiheiden jälkeen voittolaukauskilpailussa Hermeksenä 4-3 voittoon. Otetaan ensin ottelun mielipiteet tai mietteet Kiekko Vantaa -valmentajalta Simo Mälkiältä. Joo, pitää ihan rehellisyyden nimissä sanoa, että kotijoukko oli tänään kyllä 5-5 pelissä, niin parempi. Me kyllä niin kuin hyvin ja sitkeästi roikuttiin tuossa tuloksessa siinä yhdellä YV ja yhdellä AV-maalilla pitkään mukana, mutta se 5-5 pelissä ei päästy tänään kyllä omalle tasolle, oli se sitten kotijoukkueen hyvyyttä tai meidän huonoutta, ja sitten se peli meni kyllä niin kuin paljon puolustamiseksi, puolustustaisteluksi, ja sitten me jouduttiin ottaa kyllä ihan hirveä määrä taas jäähyjä, että potku perässä, niin 5-5 pelissä, niin sitten joutuu istuu jäähylläkin. AV, hyvää taistelua, muuten niin kyllä me niinku taisteltiin ja yritettiin, ja sitten tuossa jatkoajalla nyt olisi voinut käydä kuivaa, että siinä oli YV paikkaa molemmilla, ja rankkarit on rankkareita, mutta silleen tuohon 5-5 peliin en ole tyytyväinen, ja sen takia voidaan tietyllä tavalla olla tyytyväisiä yhteen pisteeseen, vaikka ei se ikinä kyllä mitään tyydyt. Kiitoksia oikein paljon. Otetaan seuraavaksi kotijoukkue Kokkolan Hermeksen valmentaja Antti Karhula. No joo, siis minusta ihan hyvä tempo pelissä kyllä, ja kovaa kamppailua. Joutui aika paljon niin kuin, maksaan kyllä hintaa, että pääsee sinne ytimeen, ja koitettiin puolustaa mekin sitten ne hetket, mitä kaverilla oli, niin kovaa sitä keskustaa. Että joutui ihan kovan tai täyden päivätyön kyllä tekemään, mutta vähän oli semmoinen fiilis kanssa, että olisi voinut ehkä kääntyä meille tuossa jo 60 aikana, mutta ei se nyt hirveän helppoa ole tässä viime aikoina ollut, ja eikä sitä nytkään helppoa tullut. Että kyllä se niin kuin melkoista puristamista on, vaikka niin kuin ihan hyvin pelattiinkin. Että. Mutta tosi onnellinen tietenkin jätkien puolesta, että kyllähän tuolla melkoinen ralli oli tuolla kopissa pelin jälkeen käynnissä. Että tuli jo semmoinen olo, että olivat varmaan niin kuin ansainneet niin kuin työmäärään nähden, niin vähän palkintoakin tuosta. Otettiin vähän sellainen pikkujouluteema tänään, niin toimii ainakin nyt tämän verran. Toivottavasti toimii huomennakin, sanotaanko näin. Kiitos. Kiitoksia valmentajat, ja tsemppiä loppukauteen ja seuraaviin matseihin. Kiitos.